perusasiat. Niille, joiden aika on tullut, se ei koskaan ole liian myöhäistä. Opin kaikki aakkoset. Se ei riitä, mutta opin ne. Älä anna sen harmittaa, vaan älä jo. Sinun täytyy tietää kaikki. Sinun täytyy astua johtoon. Opin mies yömajassa. Opin vankilassa. Opin vaimo keittiössä. Opin 60-vuotias. Sinun täytyy astua johtoon. Mene kouluun, koriton. Hanki tietoja, vaikka palelet. Koonteatterin sävelien myötä ja sanojen toivotamme teille kaikille oikein hyvää vappua ja aurinkoista.